onko mies onnellinen? Ihan pähkinä. Terve! Minä olen Asko ja tervetuloa Lököverkkaritallin uuden jakson pariin. Nyt on saatu kuvauslaitteistokin pikkusen paremmaksi, eli vanha luuri on saatu korjattua, vaihdettua siihen akku, ja sitä myöten pitäisi olla äänikin pikkusen parempaa. Tässä jaksossa minä pitäisi alkaa sitten starttailemaan tuota kuplaa. Sitä minä en tiedä, saadaanko se käyntiin. Toivottavasti saadaan. Mutta ennen sitä minä pitäisi laittaa nuo loput systeemit vielä, mitä jäi tekemättä. Eli tulpan johotyt pitää ainakin laittaa. Lämmönjohtimien putket pitää tuossa tulupata. Bensaletku pitäisi laittaa ja öljyt tietenkin koneeseen. Ja kiristää öljyn suodatin. Kaikki muu meillä pitäisi olla tehty. Putkea me en vielä ala laittaa ennen kuin me ollaan saatu käyntiin tuo, mutta sen jälkeen kun se on käynnissä käytetty, niin tehdään tuo putkikin siihen. Ja minä tuossa kameran ulkopuolella laitoin kaasupolkimen paikalleen ja vähän testailin sitä. Se oli vähän jumissa, panin sinne pikkuisen rasvaa, niin se alkoi pelaamaan ihan ok. Mutta eipä siinä. Lähdetäänpä katselemaan, mitä saadaan tällä kertaa aikaiseksi. Tällä kertaa meillä on remonttijuomana väljähtynyttä kuohria, johon on laitettu Sodastreamilla vähän lisää happoja, että sitä tulee paremman makusta. Mutta joo. Ja tekasin tuossa tuommoiset tulpat noihin lämmönjohtimien lähtöihin ja miten minä nämä tehin, niin porasin ihan reikäsahalla pellistä palasen. Leikkasin peltisaksilla soiron samasta pellistä, taitoin sen tuota lämmön lähtöä vasten ja hitsasin ympäri kiinni ja vähän rälläköittin. Pikkusen jäi tuonne tuommoisia kohtia, sen jälkeen minä maalasin nämä ja that's it. Kokeillaanpa miten ne sopii tuonne. Tänne näin pitäisi laittaa. En tiedä kumpi on kumpaa, mutta ne pitäisi olla ihan tiukat sovitukset. Mutta kun ne siihen laitetaan, niin niitä tuskin saa enää siitä pois. Semmonen tuli siitä. Oikein hyvä. Ei haittaa, vaikka siellä on vähän tuommoista kuprua. Pannaan tuo kuprukin tuonne ylös käsin, niin se läpi tuonne johtojen taakse sitten kuitenkin. Jopa hankala, kun pitäisi saada toisella kärki. No se ei nyt ei aivan mennyt suoransa siihen. No niin. No, se on siinä. No niin, yksi asia on tehty. Sitten laitetaan tulpanjohot varmaan. No niin, mehän pitäisi nyt arvailla sitten tuota seuraavaksi ykkössylinterin sytytyskohta, eli TDC-kohta. Senhän näkee tästä kyllä tästä rattaasta, mutta se, että onko se oikea TDC, että se ei ole kakkosen sytytyskohta vai kolmosen sytytyskohta, niin kolmosen sytytyskohta, niin sitähän me ei tiedä oikeastaan. Ties tämä on niin saatana jäykkä. Ainakin tällaisen kun pyörisi kuin muukin vasten. Mehän pyörii renka. Mehän ottaa tuota kytkin ottaa kiinni. Miksi? Meillä on vaihe päällä perki. Otta vaihe pois. Kytkin ei näköjään taho ottaa oikein kunnolla kiinni. Perkele. No niin, nyt on saatu vaihe pois päältä. Kun käsijarru päällä, niin ei lähtenyt vaihekaan pois päältä. Nyt pitää olla pikkusen kevyempi. Ei pitää olla. Vähän sen kuitenkin. Se on ainakin puristuksi, jos ei muuta. Siinä olisi TDC nyt kohillaan. Se pitää olla tuossa välissä. Se on nyt joko kolmonen tai ykkönen. Me katsotaan tuosta jakajasta sitä, että missä paikassa meillä on. Elikkä meillä on kaiken järjen mukaan meillä on nyt väärä kohta. Eli mä jakaan, joo. Elikkä pyöriä pitäisi olla tänne käsin minun mielestä, jos se on ykkönen, kun se sytyttää ykköstä.
Ei, kyllä se ykkönen on tuolla saatana. No niin, nyt meillä pitäisi olla ykkösen sytytyskohta laitettu. Mie en tiedä sitä, että miksikä kaikissa ohjeissa, mitkä me on kattonut, eli vanhat filmit, niin aina ykkösen sytytyskohta on tällä, eikä pyöriä on tänne käsi. Sitä mie en osaa sanoa. Jos joku siellä katsojapäässä tietää sen, niin olisi ihan kiva tietää, koska me ollaan nyt vissiin 4 vai 5 koneita tässä laitettu ja kaikki saa sytytys, ykkösen sytytyskohta on ollut tuonne periaatteessa ykkössylinteriin käsi. Mutta tuota niin, onko laittaa sytytyskohta? No niin, nyt on laitettu tulpajohot ja seuraavaksi katsotaan sitten sytytyssysteemi, eli mikä se nyt on. Minun mielestä se on joku nollakohta sytytykselle, eli käytännössä tarkoittaa sitä, että täällä on TDC ja ykkössylinteri on sytytys päällä tai pannaan päälle ja pois. Me on laittanut tänne kärjettömän sytytyksen, niin sitä ei pystykään kattoon tuolla yleismittarilla sitä staattista sytytyskohtaa, mikä on sinänsä harmi, kun me on jo vaihtanut sen, se olisi tänne vaihtaa tässä paikan päällä silloin, kun se on tuolla, mutta me voidaan nyt sillä lailla, että me katson tuon pyöriän kohan vaan tuosta ja suunnilleen vertaan, että se näkyy tuolla kannessa tuohon kohtaan menevän, niin saadaan kuitenkin ehkä johonkin kohtaan se, että se voi olla, että se ehkä lähtee käyntiinkin ja sitten tämä menee lamppuhommiksi loppusytytyksen säätö. Nyt on laitettu kaikki systeemit, miten pitäisi laittaa, en miten pitäisikö näitä laittaa näin, mutta mulla oli tämmöisiä, tilasin samaan aikaan, kun mä tilasin takapeliin, niin tilasin tämmöisiä tulpajohon pitimiä. Ne oli ihan käteviä tämmöisiä muovisia systeemeitä, mitkä ruuvataan vaan kiinni tuohon tulpajohtoon, niin se pitää sen nätisti kasassa. Ja panin niitä tuonne ja tuohon. Tässä on tämmöinen kolmosen palanen, mikä pitää 3 johtoa kiinni. Tuoko tuonne vielä panetaan nipparilla kiinni, niin se on oikein hyvä siellä. Se ei osu tuohon vivustoon sitten. Tuo vivusto nyt pitäisi olla suht koht sillä, että siihen ei enää mikään vastaa mistään. Sitten me laitan tämän tulpajohon, kun pensaletkun laitoin tähän näin. Ja sen me laitoin nyt tähän keskelle tuon jakajan, koska tässä tulee nyt se, että tässä on 6 millin jo tuota letku, mikä jakaantuu 8 millin letkuksi. En tiedä, olisiko sillä mitään merkitystä se, vaikka mä olisin siihen sijoittanut tänne näin, mutta ainakin se nyt menee tavallaan tasaisemmin noille kaasareille ja kaasen pensan tästä sitten. Näin se kuluu taas muutama tunti. Ihan tommosen pienen näpräykseen. Kello on tosiaan 12:30. Ja perjantai, no käytännössä nyt on lauantai jo, mutta vielä pitäisi laittaa öljyt tuohon sisälle. Sen jälkeen sitä voisi alkaa starttailemaan. Mutta se öljypönttö, mitä mä ajattelin laittaa, niin on velipojan tykönä. Niin se täytyy huomenna hakea sieltä, enkä minä toisaalta olisi alkanut nyt edes starttailemaankaan tuota. Mutta eipä siinä, jatketaanpa nyt sitten huomenna tätä hommaa, eli pannaan leikata siihen. Terve taas, nyt on lauantai ja tässä alkaa nyt kääntelemään tuo autovissin toisin käsin. Ensiksi mä laitan laittaa nuo öljyt tuohon vehkeeseen. Ja mä ajattelin laittaa mobiilin televakkia sinne. 10V30. Tämä on nyt vanha pönttö, tuossa nyt on jonkun verran vielä, olisiko siinä joku reilu 6 litraa vielä öljyä jäljellä. Ja kaillaan tuo nyt ensiksi tuonne ja laitetaan sitten sitä Redlinen lisäainetta siihen kanssa. Tätä kaillaan kanssa tuonne sitten tuon mukana, tuon öljyn mukana. Ja nyt sinne pitäisi periaatteessa mennä 4 litraa öljyä plus suodatin. Eli tämä suodatin irti ja kaillaan se nyt ensiksi täyteen ja sitten kaellaan öljyt tuonne pehkeeseen. Tuossa pikaisesti kokkeli, kun panin öljyt sisälle startata tätä ja se ei millään jakso startata. Mulla oli akussa huonosti virtaa ja
Me latoin sen nyt laturiin. Mulla on tommonen iso starterilaturi tuolla velipojalta lainassa. Se ei mennyt siltikään jaksaa, niin me vein nyt tulupa pois. Ja aloin katsoa, että se nostaisi öljynpainetta. No sehän ei taho nostaa öljynpaineita. Sitten me kävin tuossa naapurilta hakemassa lainaan tämmösen öljynpainemittarin tai painemittarin. Öljynpainemittarihan tämä nyt periaatteessa on. Mikä tulee tuolla ihan erillinen tuommoinen plugi tuonne. Ja tosiaan tästä näkee suoraan sen, että mitä se on se öljynpaine. Ja nyt se ei nosta öljynpaineita ollenkaan. Niin tässä on melko varmasti käynyt sillä, että meillä on nyt öljypumppu ihan kuiva. Täytyy alkaa ruutailemaan nyt käyttää tuosta tuo letku irti. Ja ruutata sieltä öljyä sisälle tuonne, että saadaan tuonne pumpulle öljyä ja katsotaan sitten, josko se alkaisi nostaa noita öljynpaineita. Mutta kun saadaan öljynpaineet nousemaan, niin sitten aletaan kääntää tätä autoa toisinpäin. Ja starttailemaan niin kuin oikeasti sitä sitten. Mutta joo, eipä siinä. Aletaan selvittelemään, miksi nuo öljynpaineet ei nouse tuolta. Helvetin paljon liikaa, onko se huve? Aivan saatana, onko se huve? No ei se haittaa mitään, siis kun se lähti käymään nyt, etkö mitään. Ulos, täältä on leikki. Onko mies onnellinen? Ihan pähkinä. Nyt sä lähti käymään oikeasti. Talli on ihan savua täynnä, mutta ei se haittaa. Sori, jäi nyt kaikki nämä ylimääräiset selitykset mun pois, mutta nyt se lähti käymään. Huhhuh. Meillä oli vähän ongelmia tuossa, että se meinas olla pikkusen kireähkö tuo kone. Ei tiedä mistä johtuu, että onko siitä, että se on yksinkertaisesti vaan niin tiukat nuo männät tai jotakin muuta tuolta. Vai kuivannut öljynpuut. Niin, vai onko kasaaja tehnyt pieniä virheitä, ehkä ei ole laittanut kunnon aineita tuonne sylintereihin, eli se on kuivannut nuo öljyt tuonne männänrenkaisiin ja sylinterit on sitten kohtuu tiukat, mutta en tiedä. Minusta se on aika hyvä. Vielä. Tiukka se on vieläkin, mutta katsotaanko ajetaan sisälle tuonne, mitä sitten tapahtuu. Parikymmentä minuuttia kovaa käyttöä. Oi vittu. Vastasin aivan sairaan hienosti kaasuun kyllä tuossa ihan muutamia painalluksia kuin paino, mutta kohtuu rikkaalle tuo ainakin on. Ei siinä. Me aletaan nyt varmaan siivoamaan tästä tallia, että me saadaan tuo auto tuonne peräkäsin tuonne ulos. No niin, ensi ihastuksesta ollaan päästy eroon, niin aletaan nyt starttailemaan. Me vietiin tuo auto tuohon ulos ja pannaan kamera kuvaamaan ja katsotaanko se leipoo kiinni seuraavan kerran. Parikymmentä minuuttia pitäisi sitten sitä
tuossa käytellä, että reipasta käyntiä, että saadaan tuon nokka-akseli ajettua sisälle. Eipä siinä, aletaan käyttelemään. Nyt on tullut aika päättää tämä jakso tähän. Väsymys painaa päälle, mutta siitä pääsee, kun mennään nukkumaan. Mutta meillä oli paljon pieniä ongelmia ennen kuin me saatiin ajettua tuo nokka-akseli sisään tästä vehkeestä. Ensiksi tämä ei mennyt jaksaa startata oikein kunnolla. Mulla oli tulpa paikalla, kun mä aloin starttaamaan, niin otettiin tulpa pois. Se ei siltikään jaksanut oikein startata vielä kunnolla. Ja me en oikein tiedä, että mistä se johtuu, että se, kun sinne, vaikka sinne syöttää kuinka paljon virtaa, niin se tuntuu, että se ei jaksa startata tämä pekot, että onko akussa jotakin vikkaa vai onko startti mennyt huonoksi vai onko kaapeloinnissa tai jossakin jotain hapettumaa tai jotakin. En tiedä, täytyy selvitellä sitä. No ei siinä, me saatiin kuitenkin starttaamaan se, kun meillä oli tarpeeksi noita akkuja ja startti se laite ja systeemit, niin saatiin kuitenkin loppujen lopuksi starttaamaan. No öljynpaineet ei mennyt millään naussa. Naapuri sanoi mulle, että sulla on varmaan öljypumppu kuivana. No se varmaan olikin kuivana, koska tämä on niin kauan aikaa seisonut tuo moottori, että vaikka sinne on, me en muista, että onko me laittanut sinne öljyä silloin, kun mä oon kasannut sen. Luultavasti olen, mutta joka tapauksessa. Laitettiin tuo letkukatta öljyä sinne, niin se alkoi nostaa öljynpaineita. Seuraavaksi laitettiin katselemaan, että saataisiin bensaa tulemaan, niin bensapumppu oli luultavasti jumissa. Me laitettiin vähän öljyä, ilmaa ja kaikenlaista systeemiä tehtiin, että me saatiin se toimimaan. No se alkoi toimia, kone lähti, hörähti käymään ja päästiin starttailemaan. No sitten huomattiin, että minun laittanut hihnaa ollenkaan. No, se kerkesi käydä jonkun parin 3 minuuttia ilman hihnaa, no se ei ole vaarallista. Mutta joka tapauksessa laitettiin hihna paikalleen ja alettiin käyttämään, niin ykkössylinteri ei käynyt oikein kunnolla. Mitattiin semmoisella laserimittarilla pakolämpöjä, niin sieltä ei noussut pakolämmötkö johonkin 50 asteeseen suunnilleen samasta pisteestä, mistä muista sylintereistä tuli noin 130 astetta lämmintä. Niin katteltiin sitä, me oli jättänyt tulpat huonosti, eli ykkössylinterin tulppa ei ollut kunnolla kiinni, niin paine pääsi sitä kautta pois ja sen takia se ykkössylinteri ei käynyt kunnolla. No sitten kun me saatiin se ykkössylinteri käymään, niin kolmossylinterissä alkoi olla ongelmia. No, me vähän ruuattiin noita ilmaruuveja tai niitä tyhjäkäyntiruuveja, niin me saatiin suht koht käymään se
ei nyt tasaisesti, mutta paremmin kuitenkin. Mutta ei siinä, saatiin kuitenkin käytettyä nyt tämä loppuun, niin ollaan iloisia siitä, että se ei ainakaan leikannut kiinni heti ensimmäiseksi, tai että kaikki komponentit kuitenkin toistaiseksi vielä toimii tuolla moottorin sisällä. Mutta eipä siinä, katselepa taas tässä jonkun tovin päästä. Morjens!